Ah, hei. Tervetuloa tähän BenTVn Parkour-erikoisjaksoon. Presidentti Niinistö suositteli sitä eilen Maikkarin urheiluutissa ja niinpä minäkin päätin ryhtyä parkouria harrastamaan. Itse asiassa palaan viime tiistain A-studioon. Siellä me Ville Niinistön kanssa keskustelimme perustulosta ja haluankin pahoitella sitä, että kävin ja ilmeisesti Villekin kävi vähän ylikierroksilla. Mutta homman tausta oli se, että kaksi suomalaista puoluetta, ne vasemmistolaisimmat, eli Vasemmistoliitto ja Vihreät, ajaa tähän maahan perustulo. Ja kun siinä tuli insertti perustulosta, niin mä luulin ensin, että Yleisradio on ruvennut maksullisia ilmoituksia ottamaan vastaan, koska 10 minuuttia tuli perustulon pelkkää ylistystä. Vasta sitten ymmärsin, että se oli tämmöinen ohjelmallinen intro siihen meidän keskusteluun, mutta vähän kävin kuumana, kun täysin yksipuolista propagandaa tuli ensin 10 minuuttia tuutin täydeltä. Jalkineet pitää parkourissa olla hyvässä kunnossa. Eri mieltä oltiin Ville Niinistön kanssa perustulon hinnasta. Ville väitti, että kaikille jaettava perustulo ei maksa sen enempää kuin nykyinen sosiaaliturvamme. Ja että se, mitä kaikki opiskelijat, kotiäidit, pienituloiset saa lisää, niin se kaikki kustannetaan sillä, että suurituloisten verotusta kiristetään. No, minä väitän, että missään nimessä se ei riitä, vaan jotta tämmöinen malli voitaisiin toteuttaa, niin se tarkoittaa, että nimenomaan myös keskituloisten verotusta tulisi huomattavasti kiristää. Sitten on tämä periaatteinen puoli. Onko se oikein, että työikäinen, työkykyinen ihminen voi itse päättää, että perustuuko hänen toimeentulonsa hänen omaan työhön vai naapurin työhön? Ja minun mielestäni tällainen vapaa valintaoikeus ei ole oikein, koska ihmisillä on yhteiskunnassa oikeuksien lisäksi myös velvollisuuksia. Sosiaaliturvaa on ensi vaalikaudella todellakin kuitenkin tarkoitus uudistaa ja ennen kaikkea sen takia, että työnteko aina kannattaisi ja myös, että esimerkiksi byrokratia vähenisi. Kokoomuksen ajama yleistuki tarkoittaa sitä, että siinä olisi perusosa, joka koostuu lähinnä nykyisestä työttömyysturvasta, asumistuesta ja toimeentulotuesta. Ja sitten siinä olisi lisäosa, jossa otetaan huomioon henkilökohtaisia olosuhteita, kuten lasten määrää ja myös asumismenoja. Merkittävä osa tässä kokoomuksen yleistukimallissa olisi osallisuustulo, jolla pyritään parantaa ennen kaikkea niiden tilannetta, joilla on työkyky vain osittaista, jotka tarvitsevat muuta tukea ja apua kuin pelkkää sosiaaliturvaa. Ja tässä osallisuustulossa olisi sellainen idea, että ihminen tekisi jotain hyödyllistä toimintaa, joka olisi hänelle itselleen merkityksellistä, mutta joka olisi hyödyllistä myös hänen lähiyhteisölleen ja miksei koko yhteiskunnallekin. Se voisi olla vanhusten auttamista, se voisi olla vapaaehtoistyötä ja niin edelleen. Ja tällainen osallisuustulo aktivoisi ennen kaikkea nuoria, haluamme ottaa nuorista kopin, emme halua heitä jättää sinne kotiin syrjäytymään. Tämä tällä kertaa. Muistakaa kiipeillä puissa viikonloppuna. Moi!